Joo, tässä taas. Mä kuuntelin vähän radiota tuossa viikonloppu aikana ohi mennyt. Siellä puhuttiin siitä, miten no, luottamus mediaan Suomessakin edelleen jollain kohtalaisella tasolla, että suomalaiset luottaa mediaan. No, sitten huvikseni katsoin täällä uutisissa, mitä sanottiin tästä yleisestä, että nytten luottamus, kun vuoden 2015-2019 välillä tapahtui pieni muutos. Nyt Suomessa noin 59% niin kuin luottaa mediaan. Se 2015 oli 68%. Eli on tässä nyt vähän tippumista tapahtunut. Mutta isommissa maissa, niin kuin Saksassa, se tipahti 60% 47%. Ja Britanniassa 51% vaan luotti niin kuin aiemmin mediaan. Ja nyt se on 40%. Tässä on aikamoinen muutos. Se näkyy ainakin näiden maiden tapauksessa niin aika selvästi. Yhteiskunnallinen luottamus medioihin on alkanut murentua. Tässä on monia syitä. Nyt yksi niistä, mitä pitää esiin, on murroskausi. Yhteiskunnalliset murrokset, niin kuin ideologiat, aatteet ja ajatusmaailmat, niin kuin globalisaatio ja muu, ne viimeinen käyttöpäivä alkaa lähestyä. Viimeinen myyntipäivä oli jo. Ja nämä muutokset, missä nyt on polarisaatio poliittisesti ja yhteiskunnallisesti on tapahtumassa, niin tämä kertoo, että tällaista on nyt tekeillä taas. Jälleen kerran historian yksi vaihe on tulossa eteen. Ja vaihtoehtomedia on noussut. Valtamedia on huomannut, että hei, me ei olla enää yksi ja meillä on hemmetisti kilpailijoita. Koska nykyään jokainen pystyy ottamaan niin kuin videokameran ja ruveta tekemään blogia ja raportoimaan omia näkemyksiä tai omia kuplia, mitä nyt haluatte nähdä tämän asian. Ja tämä mahdollistaa sen, että ihmisillä on vaihtoehto. No, hyvässä, pahassa ja rumassa. Niin kuin, uskot sä noita ihmisiä, jotka sanoo näitä asioita, vai noita, jotka sanoo noita asioita? Se on jossain määrin sen kuplan mukaisesti, koska faktat ja mielipiteet on aika mielenkiintoisia. Ihminen ei muuta omia mielipiteitä tai muita tiedon tai faktojen valossa. Katso vaikka mitä on. Koetaisi yrittää vaikka Litteen maan kannattajaa puhua pois näkemyksestä. Se voi olla vähän mielenkiintoinen kokemus sinänsä. Eli tämä on tapahtumassa. Ja valtamediassa, niin kuin aiemmin on puhunut, niin ihmiset on journalistisesti, niin kuin Suomessa nähdään, että se on etupäässä vihervasemmisto on kannattajia poliittisesti, on aika iso määrä niin kuin journalisteista. Se luo tietynlaisen kaikukammion ja kuplan valtamedian puolelle. Ja sitten ne ei tajua, että niin, kun meillä on nämä näkemykset, kaikki on niin kuin siinä samassa kaikukammiossa. Sitten ne rupeaa ihmettelemään, että minkä takia ihmiset ei ota sitä vastaan, sitä viestiä. Niin, no, se johtuu siinä, että kaikki ei näe ja jaa tätä näkemystä. Ja niin kuin sanoin, vaihtoehtomedia on olemassa. Se, että jotkuhan puhuu, usko tänään esimerkiksi Yhdysvalloissa, en tiedä miten hyvin pätee Suomeen. Sanoa siitä, että tämä on aina ollut tällaista, ainakin jossain määrin. Nyt me vain huomataan se, koska meillä on vaihtoehtoja. Meillä on niin kuin, ihmisillä on, jos on kännykkä kädessä ja yhteys internettiin, sulla on käsillä pääsy melkein ihmiskunnan kaikkeen tietoon. No, melkein kaikkeen, mutta ymmärrätte ajatuksen. Ja ne näkemykset, jotka sieltä tulee, voi olla hyvinkin kirjavia. Jokainen pystyy valitsemaan sen kuplan, joka miellyttää eniten. Ja sen, ne faktat, jotka no, pätee omaa maailmankuvaa. Ja sehän tietenkin muuttaa niin kuin tätä tasapainoa sinänsä. Eli valtamedia on huomannut. Ne ei enää usko meitä. Me ei olla enää se kaikkivaltias. Me ollaan nyt se dinosaurus, joka katsoo, kun se meteoriitti on rysähtänyt maahan. Ja nyt se katsoo, että se lämpöaalto ja alkava jääkaus alkaa pikkuhiljaa rusentaa. Ja ne on siitä pelästynyt oikeasti kunnolla. Sen takia esimerkiksi YouTubea tai muita vastaavia, siellä on havaittu, että algoritmi tukee näitä isoja uutissivustoja, ei niinkään itsenäisiä kommentoijia tai uutissivustoja pienempiä. Koska no, niillä on rahaa, ne voi maksaa niin kuin Googlelle ja YouTubelle tästä asiasta. Tietenkin hän ne tekee ne, ja plus siellä on se poliittiset piirit ja muut vastaavat. Mutta silti vaihtoehtomedia on noussut läpi. Ja se on murtamassa tätä valtamedian kuplaa. Ja kun tämä kupla on alkanut murtua, eri näkemykset tulee läpi. Niin totta kai
minäkin rupesin huomaamaan, että valtamedialla on tiettyjä näkemyksiä ja muita. Se ei valehtele varsinaisesti, no jossain tapauksessa vähän, mutta se jättää jotain kertomatta. Niin se muuttaa näkemystä aikamoisesti. Ja se on nytten alkanut tulla enemmän ja enemmän näkyviin. Tämä tapahtui niin kuin 4 vuodessa, niin 2015-2019 vuosien välillä. Tällainen niin kuin 10% tipahtaminen ja luottamuksen menettäminen media. Tämä on aika rajusti 4-5 vuodessa. Miten nyt tästä ne toiset 4 vuotta, tai 5 vuotta, tai 10, niin alkaako media menettää luottamusta? Tietysti tässä se ei voi loputtomasti sitä alkaa menettää, koska silloin katsojat lähtee. Ja silloin yksinkertaisesti alkaa menettää mainostuloja ja muita. Tai sille tulee yksinkertaisesti kilpailijat, jotka saa niin kuin enemmän niin kuin varallisuutta, ja ne syrjäytyy. No, markkinatalous ja niin paljon pois. Mutta tämä on nähtävästi trendi, ja luultavasti tulee jatkumaan jonkin aikaa. Tai pahimmillaan, jos ne yksinkertaisesti kuplat alkaa muodostua niin vahvaksi ja niin eri puolille, että siinä ruvetaan sitten ratkomaan näkemyseroa ja vähän muulla kuin pelkällä puheella ja demokratialla tai äänestämään. Ja sitten hommat menee hemmetin sotkuseksi. Ja mä oikeasti pelkään, että se voi olla jossain määrin edessä. Niin kuin sanoin edellisessä, Yhdysvallat on joidenkin näkemysten mukaan aina 10 vuotta edellä niin kuin Eurooppaa, ja että minkälaiset trendit tulee. Siellä tuli se työssä tekevät köyhät, valtava työttömyys ja teollisuuden katoaminen. No, Euroopassakin se on nyt. Ja muut yhteiskunnalliset ja poliittiset ongelmat. Ne alkaa esiintyä Euroopassa. Joissain tapauksissa hyvin jotkut maat on edellä kuin toiset. Kato Ranskalla rauhoittomuuksia, meidän naapurimaan Ruotsin tilannetta, joka tulee olemaan aika karua menoa. Eli tässä ei ole mitään uutta auringon alla. Historia on toistaa jossain määrin itseänsä, tai ainakin kaikuu tässä määrin. Luottamus valtamediaan ja suuriin instituutioihin ja viranomaisiin on tipahtanut suurissa Euroopan maissa ja myös Suomessa jossain määrin. Ja tällä on seurauksensa. Ja tämä trendi vaan jatkuu. Katsotaan, minkälaisen sotkun tästä saadaan aikaiseksi. Ehkä jokaisen kannattaa olla vähän tarkkana ja koittaa käydä mahdollisimman monessa kuplassa, että saadaan jonkinlainen kuva. Ja ihmisiä, jotka pystyy jossain määrin rauhalliseen ja rationaaliseen käyttäytymiseen. Ja toivon mukaan jossain määrin viemään yhteiskuntaa eteenpäin tällaisessa murroskaudessa. Kaikenlaista voi toimia, mutta en tiedä, että toteutumassa. Tässä kaikki. Jatkuu.